on vaikea pysyä näiden voke-ihmisten aina perässä, että mikä milloinkin on ok ja mitä pitäisi tehdä, mitä ei saa tehdä. Mutta nyt varmaan tullaan siihen tilanteeseen, että aletaan tajuta, että mistä näyttelyssä oikeasti on niin kyse siitä, että samasta johonkin toiseen. Ja vielä täytyy sanoa, että jos vaikka itse mä tykkään katsoa elokuvia, jotka on niin kuin homoelokuvia, siis niin kuin tämmöisiä. Kuvailetko okay. Yksityiskohtaisemmin siis vielä? Niin kuin, kerro. Siis, auttakaa nyt vakavasti tässä päämme. Siis niin kuin elokuvia, joissa on homotarina. Tämä ei parane yhtään. Siis, ei auta selittäminen tässä siis, kohtaa. No vaikka Netflixistä Kohuedustaja Tynkkynen avautuu kolmen kansanedustajan supersuositussa Kohu-podcastissa. Joo. Kohu-kommentti tyrmistyttää. Siis, no niin, mä puhun ihan tavallisista elokuvista, mitä kaikki katsoo. Mm. Niin tota, siis että niissä on niin kuin se juoni liittyy jollain tavalla. Oi, ei päästä eteenpäin ollenkaan tässä. Niin. Niin tota. Apua. Haluatko sä välttämättä jatkaa? Kyllä mä haluan. Okei, okay. Niin. Rauhoitetaan. Laita nyt sieltä rummut soimaan. Joo, mä pystyn, kun mä en näe mitään. Tarvitaan silmät ihan vedessä. Niin, pelasta tilanne nyt jollain ääniefektiä. Niin. Mun mielestä on paljon mielenkiintoisempaa, jos se, joka näyttelee sen niin kuin pariskunnan, siis vaikka molemmat siinä vaikka homopariskunta, niin osapuolet, niin jos ne onkin hetero. Surprise! Tämä kuulostaa vielä hirveämmältä. Mutta siis kun tavallaan homon näytteleminen homona on helppoa. Mutta sitten niinku... Toimii toisen tunteiden tulkkina. Niin pitää samaistua. Mm. Pitää samaistua niin kuin miettiä, että mitä se homo käy läpi. Ja tota niin mieluummin mä siis, ja se on kunnioitettavaa, että joku hetero niin kuin samaistuu siihen rooliin ja tekee sen hyvän näyttelysuorituksen. Ne on paljon mielenkiintoisempia elokuvia mun mielestä, siis jos puhutaan näistä homoelokuvista. Mut joo. Kiitos Sebastian. Tämä on ensimmäinen kerta tässä podcastissa, kun minäkin kyynelehdin.